No niin, morjesta. Tänään me katsotaan, kuinka älykäs mä oon. Mä oon treenannut ihan sikana, te ette ymmärrä, mun aivot on ainakin näin isot. Mut me tehdään tämmönen Mensan nettitesti. Tarkoitus olisi saada pisteitä sen verran, että ei jäädä ainakaan alle 40. Se olisi ihan hyvä määrä. Mä veikkaan, että mä saan tästä ihan hyvät pisteet, mut sit toisaalta niin mulla ei ole mitään hajua. Mä nukuin viime yönä aika huonosti. Mä ajattelin, että mä en ota unilääkettä, niin mä voin huomenna sitten nauhoittaa koko päivän jutskiin ja olla sellainen virkeä heti aamusta ja sit mä oon 4 aikaa yöllä sängyssä, että ei hitto. Mun on pakko ottaa unilääkettä tai mä en nuku ollenkaan. Joten tässä sitä ollaan. Mun mä veikkaan, että menee ihan hyvin. Mulla on jo aika pirteä olo. Niin tää menee hyvin. Tai mä en saa alle 40 pistettä. Jos mä saan 120, niin mä oon tyytyväinen. Eli me ollaan täällä Mensan nettitestissä. Deskissä on linkki, jos haluatte tehdä. Ja mitäs täällä lukee? Netti koostuu 35 kuviopäättelytehtävästä, jotka on ratkaistava 25 minuutissa. Tämän testin kautta voit saada helposti ja nopeasti suuntaan antavan arvion omasta älykkyystasostasi. Ja nyt tähän sanottava. Tää ei testaa sun älykkyyttä. Tää testaa sun älykkyysosamäärää, ja nämä asiat on erejä. On olemassa monta erilaista älykkyyttä, ja tietoa ja taitoa ja niin edespäin. Aloitetaan. Aloitan nettitesti. Yhteys ei ole salattu. Lisäasetukset. Joo. Mensan kotitesti. Tämä kotitesti on kulttuurivapaa ja tehtävien ratkaiseminen ei edellytä minkäänlaista ennakkotaitoja. Testi koostuu 35 kuviopäättelytehtävästä, joka on ratkaistava 25 minuutissa. Kyseessä on epävirallinen testi, joka kertoo suuntaa antavan tuloksen AO-tasostasi. Testi on normitettu rajallisella joukolla. Tulos suhteutetaan ikäryhmääsi. Jos olet alle 18-vuotias tai yli 56-vuotias, tuloksesi ei ole yhtä täsmällinen kuin muilla. Testissä käytetty keskihajonta on 15. No niin, älä jatka ennen kuin olet valmis testiin. Okei, jatketaan. Vastakuvio. Mutta make no sense. Tossa! Mä en vaan nähnyt sitä. Hirveetä. Eli se täyttää noin, joten toi täytetään. Eli nää. Ei. Nää täyttää sen. Pallo, pallo, pallo. 4, 4, 4. 3, 3, 3. Mä sanoisin, että se on pallo, koska sit kaikkia on 3. Käykö se järkeen? Se varmaan käy järkeen. 4 ympyrä kolmio, 4, 4 ja sitten tietynlainen erilainen 4. Onko meillä vaihtoehtona erilainen 4? Mustaa 4 meillä ei oo. Kaikki muut meillä on niin kuin noista vaihtoehoista, joten se on musta 4. No, saanko mä vastata ton? Vastaanko mä näin ihan väärin? Okei, eli tää olisi vastakkainen versio tosta, jolloin se on vastakkainen versio tosta, jolloin se on sama kuin toi, eli se on ylöspäin. Mä sanoin, että se on toi. Puolikkaasta tulee kokonainen, se on toi kolmio. Noista tulee tommonen, noista tulee what? 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Mä sanoin, että se on tämä reuna. Onko se järkeä, jos se on tämä reuna? Onko mulla mitään, mikä kertoo, että mihin niin kun tää on ylhäällä, tää on alhaalla, niin yksi on ylhäällä. Ja molemmat on alhaalla. Täällä on 2 makes no sense. Mä sanoin, että se on tää. 1, 2, 3, 4, no 5. 2, 1, 1, 1, 2 on 3. 0 YK, 0 YK, YKK. Ai.
Tää on hirveetä. Eli 1, 1, 2 ja 2 lisää. Onko näitä Y, K, K, N, V, Y, K, K, N, V, Q, C. Eli Y, K, K, 3, 3, 3. Nyt on pahat kuviot. Nyt on pahat kuviot. Okei, noi on aina sama. Ja näin on aina sama, jolloin toikin on sama. Eli se on tää. Harmaa, valkoinen, musta. Mihin suuntaan se menee? Toi menee tonne, toi menee tonne, toi menee tonne, toi. Okei, ne kiertää niinku myötäpäivää, jolloin se on niinku näin. Eli se on toi. Ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas. Se on ylös, alas. Mutta mä haluan ton sama ylös, alas. Eli tämän. Tämä. Ja okei, toi täyttää ton alueen, jolloin siitä tulee tommonen. Jos siinä on jo mustaa, niin se poistaa sen alueen. Ja valkoisesta tulee musta, jolloin siitä tulee tommonen. Paineet. Ja hirveet paineet. Sitten tulee toi. En tiennyt. Nyt on paha paikat. Mut se on aina eri paikassa, niinku tää on täällä. Tää on täällä. Tää on täällä, joten tää on täällä. Ja onko pallo sitten liikkunut niin kuin tänne? Ei täällä ole semmoista, mutta pallo olisi niin kuin, se on toi. Se oli ihan väärin. Noista tulee laatikko, noista tulee tommonen, se on toi. Sitten noista tulee tommonen, noista tulee tommonen. Holy moly. Se on toi. Värejä. Eli se on toi sama kuin toi eka, mä väittäisin. Tää niin kun, okei, se on tuolla. Tässä se on tuossa. Tää. Se on tää. Tuo plus tuo, niin tähän tulee viiva. Ja näin. Ja noin. Se on tämä. Toi on lisätty, eli toi lisätään johonkin näistä toi kuvio. Se ei ole tuo, siinä pitäisi olla kahteen suuntaan. No itse asiassa tossa on, ja sit se on noin. Ja koska se on niin kuin näin, niin sit se on tolleen noin. Niin mä sanoisin, että se on ylös tai alaspäin. Ja koska tossa toi on alas, ja se tulee tonne ylös. Ja ei kun tossa on samalla päin. Häh? No mä epäilen, että se on tää. Niin toi tulee sit päälle tää eka ruutu. Jolloin se on kolmio, jossa on päällä harmaa. Se on oltava, se on ollut tuolla päässä, jolloin se on tuolla päässä. Ja tätä ei ole ylösalasi, ei. Eli se on tämä. No sit se on varmaan ylöspäin tuo, mutta vaan niin kuin näin päin. Tää on vähän niin kuin sama kuin tää. Näitä on yhtä paljon. Jolloin tähän tippuu 2. Ja näistä tulee 0. Jolloin tähän tulee 2. Ja tänne tulee 0. Me voidaan tällä pystysuunnassa laskea nämä. Tai miinustaa. Missä on samat. Niin. Eli tänne tulee tää, missä on tää 1 täällä kulmassa vaan. Se on oikein. 6 minuuttia, 4 tehtävää. Tunnelma tiivistyy. Toivottavasti antaa meille vastauksen heti ja toivottavasti nauhoitti mun hiire. Okei, noin yhdistään tulee toi. Se on toi. Okei, tää on helppo, eli siihen tulee yksittäinen viiva. Ja se on sitten tää ylempi varmaan. Musta tuntuu. Toki se on ollut noissa niinku eri päin. Mä heitän nyt ton. CC:stä tulee pallo. Oh my god. Oh my god. Ei. Tää on ihan mauton. Ei. Mitä mä teen? Mä sanon ton. 1, 2, 3. Kaikki on samoin päin ja kaikki on varmaan samoin päin. Eli se on alaspäin tuleva.
Jos meillä on noi, niin oisko se toi eka? Mä en tiedä miksi se ois tää eka. Juu, siis noin. Mun tekis mieli tehdä sinne tommonen, että siellä on toi laatikko ja kolmio. Se olisi aivan väärin, mutta niin kun se tuntuisi kivalta vastaukselta. Otetaan se. Ok. Tosissaan tää on tämmönen pikatesti, että tää tulos ei ole mitenkään sinällään varmaan luotettava eikä järkevä. Se oli tosi pelottavaa, tää oli tosi pelottavaa, mä oon vähän väsynytkin vielä ja niinku mun kädet hikoo, te ette näe sitä, ne hikoo. Tilakkaa kanava, tykäkkää videosta ja hi Aigu gang, gang gang gang.